Minkä takia lihominen on pahinta, mitä naiselle voi käydä? Minkä takia läski on jotain, minkä vastustamiseen pitää omistaa koko elämä? Liian monet ihmiset pitää niiden elämää semmoisella pausetilalla ja ne ajattelee, että ne löytää kumppanin ja onnen ja rakkauden sitten, kun niiden keho on toisenlainen. Mutta niiden täytyy ensin muokata se keho ennen kuin ne olisi sen rakkauden arvoisia. Se on ihan hirveän surullista, koska ihan jokainen ihminen on rakkauden arvoinen ja hellyyden ja läheisyyden ja seksin. Mulle on huudeltu kadulla vuosia mun koosta ja se on tosi väärin. Ja sitten kääntöpuolena taas vastaavasti, jos läskiä naista kourasee perseestä ja sitten se nainen sanoo, että mitä ihmettä, että älä tee noin, älä koske muhun, niin vastauksena on semmoinen hämmentynyt, että olisit iloinen, että suakin halutaan kouria. Muiden kehoja ei kommentoida. Piste. Jokaisen keho on niiden oma keho ja se ei kuulu kellekään, mitä sille tapahtuu. Mä haluan julistaa sellaisen kehorauhan, jossa vanhemmat ei hauku omia kehojaan, jossa ne lapset ei opi, että keho olisi, oma keho olisi jotain, mitä kannattaa haukkua. Mä haluan julistaa sellaisen kehorauhan, joka synnyttäisi sellaisia lapsia, jotka katsoisi itteensä peilistä ja ne sanoisi vuodesta toiseen, että vau, kun mä oon upea. Koska ne ei tietäisi mistään muusta.